Lapala. Corey Johnson. Kotijoukkue vaihtaa kentälle 12 Eero Aaltonen. Kentältä poistui 5 Jeff Aimi. 81-66, vajaa minuutti erää jäljellä. Virhetekijänä Bisons 6 Matti Nuutinen, 5. henkilökohtainen virhe. Joukkuevirhe täynnä. Tilanteesta vapaaehtoja kentällä 81-67. Pauloni Mäntäräjä. Ilmeisesti Rainalasta. Näin ottelu päättyy. Lukeviin 81-67 kotijoukkueen Ilan Bisons. Voimaan Varsinais-Suomen hegemoninen kausi jatkuu. Jäljellä ottelun parhaimpien pelaajien palkintojen jako. Palkinnot tulee jakamaan molempien.